pelaajista paikalla vierasjoukkueen Todd Brown ja kotijoukkueesta Vesa Heinonen. Todd, it was a tight game. What's the general comment on the game? Both teams fought well and they made more plays at the end of the game. We just got to get better and as a team, and a couple times we had some defensive plays where we should have did better, but hopefully we get better. We have to. Do you find anything good in this loss? I mean, you can find moral victories, but at the end of the day, it's not a win. But we just got to get better. Is it a big thing that McKnight is out at the moment? I mean, yeah, a point guard is the floor general. So that means a lot of guys playing more spots they don't know or play. And point guard, like I said, is a big spot to take on. And I mean, guys are stepping up. It's just, we just got to, I mean, there's no excuses. We just got to fill that role. Yeah. Thank you. Let's move to Vesa. Niin, Vesa, Lappeenranta pysyy sitkeästi kyydissä tänään. Oliko se meidän huonoutta vai niiden hyvyyttä? Mun mielestä me pelattiin tänään tosi ailahteleva peli, että ajoittain kun me pelattiin sit omaa liikkuvaa hyökkäyspelaamista hyvien puolustuksien jälkeen, niin näytti, että me saadaan karistettua Lappeenranta, ja sitten taas kun se palloliike vähän kuoli, ne pääsi hyökkää nopeita hyökkäyksiä, heittää kolmasia, niin ne tuli sitten takaisin peliin, että mä en tiedä, mulla ei kentällä tuntunut missään vaiheessa, että ne tuossa lopussa olisi oikeasti ollut niin kuin lähellä, mä luotin niin paljon meidän omiin jätkiin ja siihen meidän tekemisen tasoon, että me hoidetaan se peli, mutta tosiaan ne heitti kovia heittoja tuossa lopussa sisään ja teki tästä oikeasti vielä niin kuin tiukan. Ja meillä on peiliin katsomisen paikka, että me oltiin 1,5 minuuttia loppuun varmoin, että on meidän, ja Lappeenranta näytti, että niiltä ei oteta helposti voittoa, niin meidän pitää vähän katsoa peiliisiä. No, mitä yleisesti toimi tänään teidän peli? No, niin kuin mä sanoin, niin siellä oli tosi hyviä jaksoja. Me tehtiin tosi helppoja koreja. Ja sitten taas niin kuin nähdään, niin yksi, missä me oltiin Lappeenrantaa paljon huonompia tänään, niin meillä on melkein puolet enemmän menetyksiä. Että me vähän saatiin karsittua viime pelistä, mutta niitä on edelleen liikaa. Et siinä on mullakin peiliin katsomisen paikka. Et 4 menetystä on vähän liikaa yhdelle miehelle, että niitä pitää pystyä karsiin. Niin tästä tulee vielä hyvä. Silloin ne ei saa niitä nopeita hyökkäyksiä ja sitä kautta pääsee takaisin peliin. Miettii, että kauden alussa meillä on sellainen, tämä on huipputakamies kuin Ilkka Vuori, ja sitten sulla sanotaan 7 päivää ennen kauden alkuun, että pitäisi alkaa opettelemaan vähän toisenlaisia duunarihousuja, niin on siinä hommaa, mutta se on ihan katsojan silmissä, että näyttääkö se istuvan vai ei, että mä yritän sopeutua parhaani mukaan uudelle pelipaikalle ja auttaa sillä tavalla tätä joukkuetta voittamaan, ja teen kaikkeni siinä, että se on sen jälkeen enää katsoja ja valmentajan silmässä, että osaanko mä sitä hommaa. Että kaikkeni mä siinä teen ja autan joukkuetta. Jatketaan sitten valmentajan kanssa. Lasse Tuovi, ei tullut voittoa vieläkään. Mikä fiilis pelin jälkeen? No, peli oli ailahteleva ja fiiliksetkin on ailahtelevia. Että se, että meillä on ollut kuitenkin, kaikki aina kysyy, että miten se vaikuttaa joukkueeseen, ja kyllähän sen tänään nyt pystyy sanoa ihan rehellisesti, että kyllähän meidän peli-ilme on ihan hyvä, että siitä huolimatta, että ollaan reissattu ja turpa on tullut joka matsissa viime viikolla oikein rumastikin, niin se tekemisen meininki on pysynyt hyvänä, ja meillä ei auta mikään muu kuin se, että me uskotaan siihen, että nämä pelit alkaa kääntymään, jos me pidetään se taso siellä, ja totta kai harmittaa, että ei kukaan niin kuin jaksa ikuisuuteen asti tsempata ja puhu positiivisia, jos turpaa tulee, mutta toisaalta siellä on paljon hyvääkin. Mikä sitten oli tänään hyvää verrattuna aikaisempiin peleihin? No varmaan se, että kun meillä on vähän tollainen, miten sen nyt sanoisi, ettei kukaan loukkaannut, invaliidi toi hyökkäyspää, niin me tehdään tiettyjä duunausasioita paremmin kuin mitä tehtiin viime viikolla. Esimerkiksi toi hyökkäyslevypallon määrä ja se, että me saatiin vapaa heittoja ja ei menetetty palloja, että tällaisia yksittäisiä asioita, että ei pysty niin kuin viikossa hirveästi kikkailemaan tai alkaa auttamaan, kun kuitenkin pitää muistaa, että toi poika, joka meiltä on pois, joka onneksi tulee siihen pian takaisin, niin on meille valtavan iso, varsinkin hyökkäyspäässä, niin
niin tota, me pystyttiin joitain asioita, nimenomaan nuo menetykset ja hyökkäyslevyt ja muut, niin ihan kivasti pitämään kasassa. Niin, kuinka pian uskot McKnightin palaava peli? Se, tota, sairausloma jatkuu edelleen, mutta tota, jalka paranee aika hyvin, että meillä on ikävän lähellä vaan tuo perjantai-peli jo, että se, en tiedä pystyykö tässä ajassa nyt ihmeitä tapahtumaan, että kun ei vielä pysty pelaamaan, mutta toivotaan, että sitten viimeistään ensi viikolla. Kiitoksia. Siirrytään kotijoukkojen puolelle. Ilkka, se oli tiukka peli. Menikö niin kuin pelisuunnitelma sanoi? No ei varmaan ihan niin mennyt siihen, että 35 minuuttia ihan ailattelevaa pelaamista, mutta kuitenkin meillä homma hallussa. Ja sen jälkeen vastustaja tekee viimeisen vitosen aikana niin 23 pistettä. Ja tota, kova matsi, tasainen peli, Lappeenranta ei luovuttanut missään vaiheessa, enkä voisin sanoa ihan rehellisesti, että ne välttämättä älyttömän paljon nauti tästä tilanteesta sillä tavalla, että tietää, että vastustajalla on vaikeaa ja he taistelee upeasti, pelaa hyvällä ilmeellä, ei luovuta missään vaiheessa, ei mitään sellaisia merkkejä, että on niin kuin joukkue hävinnyt, niin siitä pitää iso hatunnosto antaa kyllä Lappeenrannalle. Tyytyväinen pallon liikkeeseen, tyytyväinen siihen, että meillä on viidellä pelaajalla kolme syöttöä tilastosarakkeessa, kuudella pelaajalla siellä kaksi korjuuttanut syöttöä, ja mun mielestä niin kuin pelataan hienosti ja upeasti yhdessä hyökkäyspäässä. Sivuttiin pelintekijäosastoa tuossa noin, niin mun mielestä se on kuitenkin, ollaan saatu kollektiivisesti jaettua sitä vastuuta, että se pelin tekeminen ja hyökkäyksen rakentaminen on siellä kuitenkin useamman pelaajan hartioilla kuin pelkän takamiehen. Totta kai väsymystä tuli tuossa, noin hävittiin hyökkäyslevypalloja osaltaan siihen, että oltiin valmistauduttu hyvin, mutta Lappeenranta joutui tai sitten vastaavasti otti sellaisia heittoja, mitä ei välttämättä pystytty aina lukemaan siihen, että sen verran pitää pelaajia, että ei ollut pelkkää yrityksen puutetta, vaan oli myös sellaisia palloja, tuli paljon, että ei yksinkertaisesti niin ei pysty lukemaan puolustuksellisesti, että niin kuin missä vaiheessa vastustaja heitto lähtee. Kova matsi. Se ailahtelu oli tänä päivän sana, mistä luulet, että se johtui? No, en tiedä. Osaltaan vastustaja pelasi erittäin hyviä jaksoja. Osaltaan me pelattiin aivan kaameita jaksoja. Ja sitten välillä sitten sanotaan, että sit kun meillä oli pakettikassassa ja hyökkäys- ja puolustus toimi, niin sitten oli sitten taas näyttävää korista niin kuin molempiin suuntiin, mutta pitää katsoa videolta. No aivan varmasti ainakin ensimmäinen voitto vapautti sen verran, että on ollut loistava harjoitusviikko. Et siihen, että me ollaan harjoiteltu ihan hyvin koko ajan, mutta totta kai voittaminen vapauttaa energiaa ja sen, että aika paljon enemmän hymyileviä kasvoja on ollut harjoituksissa ja siihen, että on muutamaan palloon syöksytty taas enemmän kuin tätä ennen ja tehty pieniä asioita hieman paremmin, että, niin kuin, että se vaan, kyse on vaan nyt sitä, että sitä pitää sitä kierrettä jatkaa niin, että me pystytään siirtämään sitä enemmän ja enemmän vielä pelaamiseen sitä hyvää tekemistä.